Moro. Ei ole taas parin päivän tullut mitään, kun ei ole oikein ollut mitään, mitä olisi viittinyt kuvata edes. Niin. Hiappikärryllä tänäänpä vähän olin tuolla touhuumassa. Puolen tuntiahan siellä sai touhuttua. Niin. Sittenpä tuolta. Sano letkupoks. Täällä on tämmönen vanhanaikainen, suorapäinen, kuparitiivistä oleva liitin. Ja tämä päähän nyt olikin sitten tämmönen ilmeisesti joku jesuita-aikainen prässätty. Niin, tulipa taas huolto hetki tähän hiappikärrylle. Ne mustat öljyt, mitkä mä siinä laitoin, on ton värisiä. Joo, mutta että se vetkua posaati täältä näin. Tuosta noin tämä jatkon letku pyöreästi tuosta kohti. Tää oli suoran taaksepäin ja pruit näpeille, kun täältä vetäisi täältä näin kahvasta niin jatkon pitkäksi, niin se siitä sit päätti porsia. No, tää toisessa päin nyt oli sen täällä tämmönen vaihdettava, uudelleen käytettävä pää. Sitten tuolta piti ottaa tähän päähän tommonen, kans tommonen uudelleen käytettävä pää. Mukava kulkee tonne ylös, kaikki nyt niin öljys. Joo, öljyvaihto tuli nyt sitten samalla siihen sitten aiheelliseksi, ja sitten jos täältä vielä sitten nämä käännön letkut nyt kiepauttaisi tässä samassa tuolta lastinlaudan ja kääntösylinterin yläpuolelta tonne taaksepäin, kun nyt tehän näet tästä kun lähtee, ne kiertää tuolta tolpan ympäri ja tulee, menee tuonne venttiilipöydään, niin kun ne menee nyt tuossa kierroksia ympäri. Niin oikealle päin ei oikein arvaa kääntää täysiä, kun ne tuntuu, että ne rupeaa siellä jo olemaan pingotuksesia. Jos sitten tuon tämän hienon jonkun tekemä painelinjan kanssa muuttaisi tonne. Tuolta noin niin kuin aikaisemman video oli tuonne takapuoleen, kun toikin niin kuin rupeaa vähän kanittamaan siinä, kun kääntää oikealle täydet, niin ottaisi sen täältä näin. Täältä tänne taakse. Tietysti pitää noita tassujen painelinjat kanssa sitten tuoda tän takapuoleen, mutta sellainen. En mä saanut tuolla torppatyömaalla tehtyä, ehkä yhden kymmenesosa siitä, mitä oli tarkoitus, niin kun toiset sanoo boks, niin se sanoo boks. Joop. Mä nyt tosta noin rukkaan tän hiukan eri asentoon tänne. Kun tuli parkkeerattu se tänne näin linkkuun tässä näin, niin ei tuo nivelakseli nyt mahdu tuonne pumpun akseliin, kun ottaa renkaaseen kiinni. Et hiukan oikasta sitä ja pyöräyttää sen verran, että saa sieltä tuolta pumpulta ylös menevän linjan paluun ajettu tankkiin tyhjäksi ja päästään vielä pohjapropuusta sitten ne pois, kun se kerran on ton väristä, niin koittaa saada sieltä mahdollisimman hyvin kaikki pois. Ennen seuraavaa öljyä, joka sekin on hyvin mustaa käytettyä, mutta sekin on vaan huuhteluöljy, että se menee sitten vielä vaihtoon ja sitten menee kyllä varmaan vielä kerran vaihtoon. Joo.
tämmönen päivä tänäänpä taas tuossa. Ei lehtoon mä tommoseen kolopalloon vaihteli alapallonivelen ja pyörän laakerin. Ei sekään ollut ihan niinku semmonen homma, mikä pitäis olla. Piti joutua ihan pulttiin laikalla katkomaan ja sun muuta. Et pikkasen taistelun takana oli, että sai senkin homman tehtyä. Periaatteessa tunnin homma ja 3 tuntia töitä. Jop, ei mitään. Mä hiukan heilautan ton eri asentoon, että mä saan pumppua pyöräytetty tosta, että saa sieltä noita. Mitä siellä nyt tuleekin sit tuo? Vielä tankkiin tota kuraöljyä, että saa sitten mahdollisimman paljon sieltä pois sitä, mitä siellä nyt on. Vaikka sitä huuhdellaan vielä tuolla käytetyllä traktoreiden vaihteistoöljyä sun muulla, niin pariin kertaa, mutta silti, aina eteenpäin, mitä vähemmän siellä on sitä kurapaskaa, niin sillä lailla, jep, ei mitään, pallaillaan, se on moro.